Long time no long form video. Jos olet seurannut tätä kanavaa pitkään, niin saatat muistaa, että vuonna 2020 mä tein videon, jolla tarkoituksena oli ommella 2 erilaiset jumppaamiseen, lenkkeilyyn ynnä muuhun kuntoiluun soveltuvat housut. Olen ollut tyhmä ja olen unohtanut piirtää lahkeet toistensa peilikuvina. Sen sijaan nyt ne on molemmat täysin samoin päin, eli mä en voi ommella tätä haarashommaa niin, että siitä tulisi järkevä, tiedätkö? Se menee sillain typerästi, ja mä just tarkistin, että mulla ei valitettavasti ole tätä kangasta enää riittävästi jäljellä, jotta mä voisin tehdä uusiksi jommankumman näistä lahkeista, joten... Eli lopputuloksena oli tuolloin vain 1 housut, jotka tosin on kestäneet käytössä tähän päivään saakka ja ovat edelleen mainiossa kunnossa. Sen sijaan mulla on ollut sitäkin pidempään vaatekaapissa 1 kaprimittaiset urheiluhousut, jotka alkavat pikkuhiljaa tulla käyttöikänsä päähän, kuten kuvista voitte nähdä. Niinpä mä laskin 1+1 ja totesin, että nythän on mainio tilaisuus ottaa revanssi ja yrittää uudelleen ommella ne samanlaiset housut, jotka mä jo kerran mokasin. Joten tervetuloa uuden käsityövideon pariin. Tässä on sijaiskissani Venla, joka tuli sanomaan teillekin hei. Sitten hommiin. Ensimmäiseksi oli hankittava kangasta, joten suuntasin Eurokankaan myymälään. Sieltä löysin palalaarista tämän värikkään urheilutrikoon, jossa on valkoisella pohjalla värikäs korallikuvio, tai ainakin mun silmiin nuo on koralleja, en tiedä mitä te tässä näette. Housujen vyötäröä varten hankin leveää kuminauhaa, mutta jätin lopulta sen kokonaan käyttämättä, kuten myöhemmin käy ilmi. Koska olin jo silloin vuonna 2020 piirtänyt kaavat valmiiksi ja jopa säilyttänyt ne tähän päivään saakka, pääsin aloittamaan suoraan kankaan leikkaamisesta. Kaikki 6 housuihin tarvittavaa kappaletta on leikattu, tähän väliin muutama sananen materiaaleista ja niiden ominaisuuksista. Ensinnäkin ompelulangaksi valitsin kankaan pohjaväriin sopivan valkoisen. Ompeleena käytin koko projektin ajan suoraa joustinommelta, joka nimensä mukaisesti joustaa kankaan mukana, mutta samalla valitettavasti kuluttaa paljon enemmän lankaa kuin tavallinen suora ommel. Urheilutrikossa puolestaan on hyvää se, että kangas ei purkannut reunoistaan, eli kappaleiden reunoja ei tarvitse huolitella siksakilla, vaan voi lähteä suoraan liittämään palasia toisiinsa, kuten tässä teen vyötärökaitaletta rakentaessani. Ja trikoahan tosiaan joustaa aika reippaasti, mikä on urheiluvaatteessa tärkeää. Toisaalta huono puoli on se, että kangas on liukasta, eli ommellessa pitää olla tarkkana, että kappaleet pysyvät siinä asennossa kuin pitääkin. Ensimmäinen projektipäivä päättyi valmiiseen vyötärökaitaleeseen ja toinen alkoi kissan kuvaamisella, koska kissa. Varsinaiset vaatehommat alkoivat lahkeiden muodostamisella ja tämä oli todella yksinkertaista, koska kummassakin lahkeessa oli vain 1 pituussuuntainen sauma ommeltavana. Harsin sisäsauman ensin tavallisella suoralla ompeleella, sovitin lahkeita ja tein tarvittavat muutokset ja vasta sitten uskalsin käyttää joustinommelta. Näin pitkien joustinompeleilla tehtyjen saumojen purkaminen olisi nimittäin ollut todella ärsyttävää, jos lahkeet eivät olisikaan sopineet jalkaan. Tässä neulaan lahkeita yhteen haarasaumasta ja annettuani Venlalle asiaan kuuluvat rapsutukset sain luvan surauttaa sauman valmiiksi ompelukoneella.
seuraa jännittävä vaihe, nimittäin tässä on lahkeet yhteen ommeltuina. Tässä on valmis vyötärökaitale. Nyt nämä sovitetaan yhteen ja no ensinnäkin se, että meneehän nämä nyt sillä sopivasti yhteen, mutta myöskin se, että tämä vyötärökaitalehan on siis vähän liian tiukka ehkä jopa ja sen takia en laittanut tänne kuminauhaa sisälle. Niin se, että menevätkö nämä housut sitten oikeasti mulle päälle kunnolla, kun tämä vyötärökaitale on tässä kiinni. Mutta onneksi, jos eivät mene, niin mä voin tehdä vyötärökaitaleesta vähän isomman. Mulla on kangasta jäljellä ja tää liitos on sillä lailla helppo purkaa. Nämä on muutenkin todella yksinkertaiset housut olleet tähän mennessä. Ei ole hirveän montaa saumaa tarvinnut ommella ja hirveän montaa työvaihetta tehdä. Mutta tää on aina jännittävää, että miten nämä osat sopii yhteen ja miten nämä koot sitten sopii käyttäjän päälle. Mutta sehän selviää vain yrittämällä ja kokeilemalla. Ilokseni voin ilmoittaa, että valmis vyötärö läpäisi sovituksen. Nypin ratkojalla housuista harsinlangat pois häiritsemästä ja sitten olikin jäljellä enää lahkeen suiden päärmäys. Seuraavaksi onkin sopiva näyttää, millainen valmista vaatteesta oikein tuli. Tadaa! Kylläpä onnistui kivasti tämä ompeluprojekti. Mitäs tykkäätte lopputuloksesta? Mun mielestä näistä housuista tuli oikein sopivan kokoiset ja näköiset. Nämä on jo osoittautuneet käytössä hyviksi ja toivottavasti kestävät ehjinä ja siisteinä monia vuosia. Tarinan opetus siis on, että jos jokin asia ei heti ensimmäisellä yrityksellä onnistu, niin kannattaa vähän ajan päästä kokeilla uudelleen. Jos haluat tehdä itsellesi samantyyliset treenivermeet, niin tuonne alas videon kuvaukseen listasin kaikki kaavat, ohjeet ja tarvikkeet, joita mä tässä projektissa käytin. Ja jos kiinnostaa nähdä muita käsityövideoita, niin multa löytyy kokonainen soittolista, erilaisia ompeluksia ja neulomuksia, joita mä olen tässä kanavan olemassaolon aikana väkertänyt. Sinne siis! Kiitos paljon, kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Mua voi seurata YouTuben lisäksi myös Instagramissa ja Blue Skyssa, joten toivottavasti nähdään siellä. Ensi kertaan! Hello. Tarinan opetus. Bella! I don't think so. No, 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 no. I don't think so.